Tervetuloa tänne Pukukoppi-käytävälle ja täällä meillä on Arttu The Predator Liikas. Arttu, miten peli on mennyt? Joo, peli on mennyt ihan kivasti. Ollaan oltu pelin päällä ja ollaan kamppailtu hyvin. Maali uupuu. Maalille pitäisi päästä vähän nälkäisemmin. Teillä on tosi kova jengi kasassa. Miltä tuntuu pelata näin kovien kavereiden kanssa? Joo, kyllä meillä on tosi kova jengi kasassa. Helppoahan se on, kun on niin hyvä tiimi ja yhteinen henki ja yhteinen tavoite, mihin pyritään joka päivä. Niin hienolta tuntuu. Teillä on hieman erilainen lähestymistapa tässä joukkueessa. Nimittäin teillä ei ole joukkueen johtajia ja coacheja täällä kaukalon laidalla, vaan kaikki ohjataan tuolta yläkerrasta. Joo, meillä on vähän erilainen lähestymistapa. Me käydään kuvioita ja taktiikat läpi ennen peliä ja coachi ja joukkueen johto luottaa siihen, että me hoidetaan kentän tasolla meidän omat hommat. Ja on meillä tietysti radioyhteys, jos jotain korjattavaa tulee. Sä olet ollut stadin kirkkaissa valoissa reilu 3 vuotta. Miltä organisaatio vaikuttaa ja minkälainen liksa teillä oikein on? No joo, kyllä meillä on ihan timanttinen organisaatio. Jokainen saa olla oma itsensä ja jokaista arvostetaan tässä hommassa ja liksa on ihan hyvä. Olette pari maalia takana ja tästä mennään vikaan erään. Miten matsi hoidetaan himo? No mennään yhdessä ja luotetaan siihen omaan juttuun ja mennään sinne maalle, niin kuin ollaan tuossa puhuttu. Ja shoot up and score. Kiitos tästä yläkertaan.